kaikki pedaalit vaan päälle. Tuolla about tossa. Straight. Straightin. Ei gain. Ei gain. No niin, bassot on narulla ja niin, niin päästään vihdoinkin asiaan tässä levyteossa. Kiitos, hei. Nyt tulee, mutta en tiedä oliko taimissa jotain, mutta... Mitä sä soitat sinne? Nosta. Tuossa nyt alkaa vakiintua tuo. Itse nimittäin kiristin, se oli ihan ok, niin mä rupesin kiristelemaan ja nyt se on liian kireä. Hei, joo, sinne. Mitä tuolla, joo, nyt mä fiilistän. Soundia saatiin vähän tehtyä.
pitää alkaa huomenna sooleja, soittoja, akkareita ja kaikkia loppuja oikeastaan, että tai niin kuin